Ennen kuin me lopetetaan, niin tässä viimeisenä tarinana oikein yllätetään kosiskelen, koska myökin ollaan omalla tavallaan heavy-yhtye. Stopi löytää tarpeeksi järreitä säröjä sieltä kitarasta, niin... Joo, panehan oikein kunnolla, kuule nyt oikein romaakalla mitalla. Nimittäin yksinäinen mopomies, ja sen jälkeen me lähdetään kuuntelemaan. Tyttärille tiiokset, että hotelli Artos ja huone 105 ihan kohta. Kiitoksia.